olen Anna-Maria Heikkinen toimin suun terveydenhuollon professorina Tampereen yliopistossa. Olen koulutukseltani hammaslääketieteen tohtori, kliinisen parodontologian dosentti, terveydenhuollon ja kliinisen hammashoidon erikoishammaslääkäri. Terveydenhuolto-oppialana voi varmasti olla usealla vieras. Mihin sillä oppialalla pyritään? Tutkin suun terveydenhuollon palvelujärjestelmää ja sen käyttöä Esimerkiksi sitä, kuka käyttää paljon suun terveydenhuollon palveluita ja mitä tausta- ja riskitekijöitä palveluiden käyttöön voi mahdollisesti liittyä. Tutkimuksella pyritään siis selvittämään taustoja palveluiden käytölle tai käyttämättömyydelle. Meillä on tutkimustuloksia, jotka viittaavat siihen, että näillä taustatekijöillä voi olla vaikutusta terveydenhuollon palveluiden käyttöön. Terveydenhuollon oppialalla selvitetään myös sitä, mitkä hoitokäytännöt voivat olla vaikuttavia ja laadukkaita sekä mitä ne voivat maksaa. Kliinikkotutkijan taustani vaikuttaa siihen, että olen myös kiinnostunut kliinisestä tutkimuksesta. Tutkin sitä, miten suun sairaudet mahdollisesti linkittyvät muihin pitkäaikaissairauksiin, kuten diabetekseen. Oma tutkimusurani alkoi aikoinaan arkisista havainnoista terveyskeskushammaslääkärin työssäni Kaakkois-Suomessa. Olin silloin ollut työssäni jo toistakymmentä vuotta. Pohdin, miksi nuorilla tupakoitsijoilla oli huonompi suunterveys kuin tupakoimattomilla nuorilla. Samalla halusin tietää, miten tupakoiviin nuoriin olisi mahdollista vaikuttaa ja saada heidät lopettamaan tupakointi. Voisiko hammaslääkäri olla keskeinen henkilö tupakasta vieroittamisessa? Lähdin etsimään vastauksia kysymyksiin, sillä ne pohdituttivat minua enenevästi. Syvinsin tietojani parhaani mukaan. Sattumalta pääsin mukaan juuri perustettuun akateeminen terveyskeskus tutkimusryhmään. Siellä tapasin muita samanhenkisiä kliinikoita, joita askarruttivat heidän tekemänsä havainnot arjen terveyskeskustyössään verkostoiduin laajasti muiden terveydenhuollon ammattilaisten kanssa ja sain vahvistusta sille, että tarvitsemme moniammatillista yhteistyötä jouhevien hoitoketjujen luomiseksi. Ei suu ole erillään muusta kehosta. Suun terveydellä on vaikutusta kokonaisterveyteen. Tämä polku johti minut yhä syvemmälle tutkimusmaailmaan ja lopulta erikoistumaan kahteen oppialaan, joista toinen on terveydenhuolto. Liinisten tutkimusten ohella olen aina halunnut tutkimuksellani hyödyttää potilaita ja palvelujärjestelmäämme. Nyt olemme siirtyneet uusille hyvinvointialueille ja tarvitsemme kipeästi tietoa väestön terveydestä sekä sosiaali- ja terveydenhuollon palveluista myös suunterveydenhuollon osalta. Olemme uusien haasteiden edessä, sillä väestö vanhenee ja hoidon tarpeen painopisteet muuttuvat. Yhä useammalla ikäihmisellä on omat hampaat suussaan, ja suun sairaudet näyttävät polarisoituvan. Koen onnistumista, jos tutkimustulokseni voivat olla hyödyksi kliinikoille arjen työssään. Olen erityisen kiinnostunut olemaan mukana tutkimustulosten hyödyntämisessä arjen työssä ja näkemään, miten tuloksia voidaan jalostaa käytäntöön. Näen myös, että tutkimustyö niin palvelujärjestelmään kuin kliiniseen työhön liittyen on keskeistä hyvinvointialueiden laadun ja vaikuttavuuden parantamisessa. Koenkin suurta intoa saadessani olla mukana parempien toimintatapojen luomisessa. Haluan olla mukana selvittämässä, miten kansanterveyttä voidaan parantaa tutkimustiedolla. Tutkimukseni keskittyvät etenkin kahteen yleiseen kansansairauteen, Parodontiittiin eli hampaiden kiinnityskudossairauteen sekä tyypin 2 diabetekseen. Tutkimuksessani pyrin selvittämään voidaanko parodontiitin asianmukaisella hoidolla parantaa diabeteksen hoitotasapainoa. Alustavat tutkimukset ovat osoittaneet että parodontiitilla diabeteksella on kaksi suuntainen yhteys. Vaikutus on siis molemminpuolinen. Diabetespotilaalla on jopa nelinkertainen riski sairastua parodontiittiin, etenkin jos hoitotasapaino ei ole kunnossa. Toisaalta hoitamaton parodontiitti voi huonontaa diabeteksen hoitotasapainoa. Diabeetikon parodontiitti on usein myös vaikea hoitoisempi kuin ei-diabetikon. Tutkimuksissani pyrin vahvistamaan näitä edellä mainittuja havaintoja ja selvittämään edelleen, Miten parodontiitin asianmukaisella hoidolla on mahdollista parantaa tyypin 2 diabeteksen hoitotasapainoa ja millaisia kustannuksia se voi edellyttää? Pyrin selvittämään myös, miten molempien kansansairauksien hoitopolut voitaisiin mahdollisesti yhdistää mielekkäästi. On muitakin pitkäaikaissairauksia, joilla voi olla yhteyksiä sairauksien kanssa. Esimerkiksi reumalla sekä sydä- ja verisuonisairauksilla – ja parodontiitilla on havaittu olevan yhteyksiä. Tämä vaatiikin jatkotutkimuksia. Tee myös kliinisiä tutkimuksia uusien suun terveydenhuollon innovaatioiden parissa. Näitä ovat esimerkiksi suomalaisen innovaation ammp 8 suuriskitestin käyttö parodontiitin riskipotilaiden löytämiseksi sekä parodontiitidiagnosoinnin ja hoidon tukena. Testi muistuttaa COVID-19-testiä ja tulos on luettavissa vastaanotolla viiden minuutin kuluttua testinotosta. Olen tutkimusryhmäni kanssa testannut AMMP8 suuriskitestin käyttöä parodontiittiriskinuorten löytämiseksi kahdessa ikäkohortissa sekä tutkimuksissa parodontiitin hoitovasteen arvioinnissa. Alustavat tutkimukset ovat olleet rohkaisevia, mutta tarvitaan edelleen tarkentavia lisätutkimuksia. Tällä hetkellä tutkin myös fotodynaamisen terapian käyttöä hammasplakin vähentämisessä, suun sairauksien ennaltaehkäisyssä ja parodontiitin hoidossa. Fotodynaaminen terapia on suomalainen kotikäyttöön tarkoitettu innovaatio, josta on alustavia rohkaisevia tutkimustuloksia. Sen käyttö voi tehostaa potilaan omahoitoa ja siten motivoida potilasta olemaan hoitoprosessissa mukana aktiivisesti. Sitä tutkitaan tällä hetkellä paljon muun mm. muassa palvelutaloissa ikääntyvien suunhoidon tehostamisessa. Edellä mainittujen tutkimusten lisäksi tee rekisteritutkimuksia, joiden avulla saadaan tietoa väestöstä esimerkiksi siitä, miten he ovat terveydenhuollon ja suun terveydenhuollon palveluita käyttäneet. Minua kiinnostaa erityisesti se osa väestöä, joka käyttää eniten palvelujamme, jolloin kyse on niin sanotuista paljon palveluita tarvitsevista henkilöistä. Kun tunnistamme potilaiden hoidon tarpeet, voimme pohtia, miten niihin voidaan jatkossa vastata oikea-aikaisesti oikeiden ammattilaisten toimesta. Myös suun sairauksien ja pitkäaikaissairauksien yhteiset taustatekijät ovat yksi tutkimukseni käristä. Yhteisten riski- ja taustatekijöiden tunnistamista voidaan jatkossa hyödyntää terveydenhuollon ja suun terveydenhuollon palveluiden kohdentamisessa. Alallani etsitään tällä hetkellä vastauksia siihen, miten hampaiden kiinnityskudossairaus eli parodontiitti voidaan löytää sen alkuvaiheessaan, jolloin varhaishoiton on vielä mahdollista vaikuttaa. Tämä on etenkin nuorten osalta hyvin tärkeää. Kuka on riskissä sairastua parodontiittiin? Miten riskiryhmään kuuluvat voidaan löytää? Sama koskee diabeteksen esivaihetta, miten nämä potilaat saadaan kiinni jotta voidaan estää taudin eteneminen diabetekseksi. Entä voidaanko molemmat sairaudet sekä alkava parodontiitti että esivaiheen diabeettis löytää samalla? Miten potilasta voidaan motivoida pitämään paremmin huolta omasta suun terveydestään? Voivatko AMP8 suuriskitesti ja tai fotodynaaminen terapia olla tässä tukena ja mitkä näistä tulisi ottaa käyttöön potilasta hoidettaessa, jotta päästään parhaaseen mahdollisen hoitotulokseen? Tutkittavaa on siis paljon. Tällä hetkellä uusien innovaatioiden käyttö hoitokäytäntöjen tukena herättääkin paljon mielenkiintoa. Lisäksi tutkijat etsivät vastauksia siihen, miten edistetään vaikuttavaa ja laadukasta suun terveydenhuollon antamaa hoitoa. Mitä suun terveydenhuollossa kannattaa tehdä ja toisaalta voiko jokin hoito olla turhaa, josta ei ole potilaalle riittävästi hyötyä. Yksi keskeinen tutkimusaihe on, miten löydetään väestön eri tarpeisiin sopivia hoitopolkuja. Olemmehän kaikki yksilöitä erilaisine taustoinemme ja sairauksinemme. Sairauksien myös suunsairauksien ennaltaehkäisy on megatrendi ja se edistää lisäksi kestävää kehitystä. Tutkimustyöllä voidaan selvittää, mihin kannattaa erityisesti panostaa voimavarojen ollessa rajalliset. Tämä edellyttää väestön terveydentilan selvittämistä hyvinvointialueella. Tarvitsemme myös lisää tutkimustietoa vaikuttavampien hoitokäytäntöjen tueksi. Kiitos mielenkiinnosta.